Koska mä oon vaan miettinyt tosi paljon ylipäätään sitä, että kun varsinkin nykyäänkin on paljon ympärillä ihmiset eronnut jotenkin tosi sopusasti. Mm. Ja silleen ne on ollut kauniita eroja. Jos ei siinä tapahdu mitään kamalaa tai erota jotenkin tosi riidoissa, niin siinä on ihan hirveän paljon kaikki myös onnellisia ja kauniita asioita. Ja se, että meitä on rakastettu, meidän kroppa muistaa sen, se jättää meihin tosi ison jäljen, että meitä on rakastettu jotenkin, että ne kaikki muistot jää ja kaikki se. Mun mielestä siinä on ihan hirveästi kaunista usein.